Tervetuloa Mulkkujärven kierrokselle. Lapuajoen yhden sivuhaaran latvavesistöjä. Ja tästä lähtee yksi noista haarajoista, jotka ollaan hyvin merkittävällä paikalla. Ja Mulkkujärvi ilmeisesti juontaa nimenä juurensa sellaisesta asiasta, että joskus on niitetty järviheinää ja sitä on täällä niitetty niin, että ollaan oltu niin kuin mulkkuja myöten siellä järvessä. Tästä lähtee laskemaan sitten Lapuanjokeen päätyvä vesi Mulkkujärvestä. Lähdetään katsoa tätä reittiä. Alkumatkan pitkospuita, sitten metsäpolkua ja lopuksi pieni pätkä hiekkatietä, tai jos kiertäisi toisinpäin, niin sitten käännetyssä järjestyksessä. Polku aika hyväkuntoinen siellä reitin keskivaiheella ja pääosa reitistä. Tässä alussa nämä, niin kuin varoituskyltti tuolla oli, niin pitkospuut on jo päässyt vähän huonoon kuntoon. Mulkkujärvi. Mulkkujärveen laskee tässä pieni puro, kuulette solinan, ja tuohon ojan päälle on jo kaatunut vähän puitakin. Ja tässä ruskaan kovasti tulollaan keltaisia lehtiä jo paljon, niin kuin huomaatte. Ja mahtava rauhallinen paikka tähän mennessä. Mulkkujärven näköala kallio. Hyvin erämainen järvinäkymä aukeaa tästä näköala kalliolta. On otettu kyllä tästä paikasta. Lintuja ei tuossa juuri ole näkynyt. Muuttosorsat on jo lähtenyt. Pari joutsenpariskuntaa on ollut ja näkyy tuossa yksi joutsen uivan. Mahdollisesti poikasia tuossa heinikoissa. Yhäkään autoääniä ei juuri kuulu. Että tosi hieno paikka. Ihme, tästä ei ole enemmän juttua ollut missään. Tilanne on tämä. Ollaan Mulkkujen välissä. Kannaksella. Tuonne puolelle aukeaa Mulkkujärvi. Toiselle puolelle 60 metriä tuon mettäkaistaleen takana vähän Mulkkujärvi, joka on ilmeisen umpeen kasvanut. Ja tähän väliin jäävää kannasta sanotaan Mulkkujen väliksi. No siinähän se lukee. Mulkkujen väli. Mulkkujärvi, vähän Mulkkujärvi. Mulkkujärven laavulla täällä on erillinen puuvarasto ja sitten hyväkuntoinen laavu. Laavu ja pystyy vaikka yöpyä. Ja tämä on hauskasti laitettu näin, että tässä on nuotiopaikka keskellä. Ja mitä erinomaisin näkymä aukeaa sitten tänne järvelle.